Oliko hankala matsi? Millä tapaa sä kattelit sieltä ristikon takaa tolppien välistä? No oli se hankala matsi, että me saatiin vasta kolmannes eräs sit omasta tekemisistä kiinni ja annettiin oikeastaan kaikki maalit kaverille. Yksi taidettiin tehdä omiin ja muut oli vähän semmoista omaa hölmöilyä. Et jos pystyttäisiin pitää se 60 kasassa peli, niin ei kaverilla yhtä kahta maalia enempää olisi tänään ollut. Pitää varmaan paikkansa. Tuossa Altsin kanssa ihmeteltiin sitä tai mietittiin, että mistä se johtuu, että ollaan alivoimalla tai sitten ollaan siellä parin maalin taka-ajoasemissa loppuhetkellä, niin silloin se taistelukirves on niin selkeästi kädessä, että se on ihan sama kuka siellä olisi vastassa. Että silloin joukkue painaa niin kuin viimeistä päivää ja mikään ei ole mahdotonta, mutta sitten yllättäen ylivoimat ja tasakentällisin niin, ja keskivaiheet pelit, niin se katoo. Onko se itse sillä niin kuin tiedossa semmoinen outo asia siinä, että mihin se katoo se taistelukirves? Ei kai sitä tiedä, mutta ei me kai oikein päästä siihen rytmiin sitten. Et se on vähän semmoista aika hidasta se meidän peli siinä yleensä alkuvaiheessa. Sitten jossain vaiheessa me saadaan se drive aina päälle, mutta sitten tänäänkin oltaisiin yksi erää vielä tarvittu, niin sitten se olisi ehkä riittänyt. Mutta ei oikein saada ekasta minuutista lähtien sitä drive päälle. Niin, se tulee aina välillä ja sitten se taas menee. Sä nappasit tänään yhden jäähynkin, minkälainen tilanne siinä oli? Näitkö asian samalla tapaa kuin tuomarit? No en mä tiedä, Vuohtoniemellä on omat mielipiteensä näihin asioihin. Ei mä liikkusin vaan sivutta ja otin tolpasta tukea ja se sattui lähteä irti. Ei kai siinä mä sitä oikein mitenkään mullakaan voi tehdä, että jos äijä antaa jäähy siitä, niin sitten antaa. No niin, näin siinä tällä kertaa kävi. Pihlströmin maali, saako pelaaja tehdä maalin, kun se seisoo maalivahdin alueella? Miten se menee se sääntö? Kai se siitä saa tehdä, jos se kiekko siellä on. Et ei se siitä on, mutta se kai tarkistettiin, että osuuko se siihen mailalla sen ennen kuin se meni yli maaliviivaa. Näikö sä tilanteen itse? Kyllä mun mielestä se oli ihan ulkona, että kyllä se ihan hyvä maali oli. Selvä juttu. Jussi, mites sun vinkkelistä? Millainen peli tää oli? Ei tää helppo ollut, mutta jos ajatellaan, että tässä oli liiga kärki ja liiga jumpo, niin ei se ero nyt niin mahdoton ollut. No ei kyllä ollut, mutta niin, täytyy vähän kompata Atteen, että vasta kolmannes todellakin päästiin vähän siihen omaan juttuun kiinni munkin mielestä. Niin. Jotenkin se alku oli vähän tahme ja toinen erä oli tosi huono. Mistä johtuu, että se katsoo? Onko sulla mitään viisasten kiveä siihen, että kun se nähdään, se sotakirves, niin se toimii ihan tosi hienosti, että silloin taistellaan ja liigakärki ei vaikuta yhtään sen kovemmalta joukkueelta, mutta sitten yhtäkkiä se katoo. En mä kyllä osaa sitä sanoa, että jos osaisin, niin kyllä pelikin varmaan näyttäisi vähän erilaiselta, mutta se on kyllä aika iso mysteeri tällä hetkellä. Yksi syöttöpiste ainakin tuli, mitä tuossa tilastoja kattelin, ja siinä taisi olla kaikki TPS:n pelaajat selkä maalivahtia päin, kun se kiekko sinne tolpan kautta maalivahdista kimpos maaliin. Onko mitään muistikuvaa? No se oli ihan perus maalilla vaan ja kaikki sinne, ja onneksi Hapa sai laitettua se sinne, mutta ei se nyt paljon auta. No mitäs tästä opitaan, jos ajatellaan torstaina yksi päivä väliä ja sitten mennään HPK:n kanssa kotihallissa, otetaan lähestulkoon yhtä kova vastus vastaan? No jos otetaan tää nyt semmoisen lämmittelynä ja aloitetaan tämä kolmas erä, jatketaan sitä sitten tuossa HPK-pelin ensimmäisestä erästä asti, niin sitten tuloskin voi olla hiukan parempi.